I'm here now trying to tell you a little bit about why we are here in Finland. Olen täällä kertoakseni teille hieman siitä, miksi olemme Suomessa nyt. And how and why I'm working with Juscelino Nóbrega da Luz. Ja miten ja miksi työskentelen Juscelino da Nóbregan kanssa. The first time I heard about him was when I was in Brazil 1.5 years ago. Ensimmäisen kerran kuulin hänestä ollessani Brasiliassa 1,5 vuotta sitten. A man that I know there told me about him and wanted me to look in his webpage. Eräs mies kertoi hänestä, eräs tuttavani, ja pyysi katsomaan hänen nettisivujaan, Juscelino siis. Yeah, and I did. And then he showed me a letter about the tragedy that we had in Norway, this Utøya tragedy. Ja näin tenkin ja löysin kirjeen, joka koski tätä Utøyan tragediaa, joka meillä Norjassa kävi. That Juscelino should have sent to the government. Eli Juscelino oli lähettänyt tällaisen kirjeen hallitukselle. It was extremely detailed. Se oli erittäin yksityiskohtainen. And I was thinking this cannot be possible. Ja ajattelin, että tämä ei voi olla mahdollista. But I couldn't stop thinking of this when I come back home. Mutta en voinut lakata ajattelemasta tätä asiaa palattuani kotiin. And I wrote a mail to Juscelino. Kirjoitin Juscelinolle kirjeen sähköpostiviestissä. Told him a little bit about me and asked if we could meet on Skype one day. Kerroin siinä viestissä vähän itsestäni ja pyysin tapaamista Skypeissa. And imagine I was sitting in Norway and he in Brazil, but just some minutes later I got a mail back. We can meet on Skype in 5 minutes. Ja kuvitelkaa, minä siellä Norjassa, hän Brasiliassa, ja muutamien minuuttien päästä meillä oli jo Skype-yhteys. And then we had a long conversation. Ja siitä syntyi pitkä keskustelu. He told me about his work. Hän kertoi minulle työstään. And I asked if it was possible for me to come and visit him next time I come to Brazil and bring the camera and look through his letters. Ja kysyin, voisiko olla mahdollista, että seuraavan kerran saapuessani Brasiliaan voisin tulla mukanani kamera ja jatkaa yhteistyötä sillä tapaa. And he said, yes, everything is open. You can come with who you will and when you will and stay as long as you will and go see all the papers. Everything is open. Hän sanoi, että ilman muuta voit tulla, tuo ihan kenet haluat ja mitä välineitä haluat. Kaikki on aivan avointa. Tervetuloa vaan tänne. Some months later I went back to Brazil again. Ja muutamaa kuukautta myöhemmin lähdin takaisin Brasiliaan. And I came to his house, his family's house. Saavun hänen kotiinsa, hänen perheensä taloon. Stayed there and was starting to go through. He has been written 99,000 letters, so it was loads of papers there. Ja sieltä löytyi aika lailla paperia. Hän on nimittäin kirjoittanut 99 000 näitä kirjeitä, että pino oli aikamoisen korkea. And I was pretty much shocked about what I saw about all these letters written to governments, to people all over the world for so many years. Ja olin aika järkyttynyt itse asiassa siitä määrästä kirjeitä, jotka hän oli kirjoittanut erilaisille tahoille, ihmisille, hallituksen edustajille vuosien varrella. And as he told me, when he sent letters to authorities and to presidents and to kingdoms and to countries all over the world, he's having these letters recommended. He sent it recommended. Ja näissä kirjeissä oli sellainen erityispiirre, kun hän viranomaisille tai kuninkaallisille tai tällaisille julkisille tahoille näitä kirjeitä lähettää, niin niissä erityispiirteenä tosiaan on se, että niissä on tavallaan tällainen vastauspyyntö, tällainen pyyntö siitä kirjattu. Niin. But also he takes it to the notaris publicus office. Mutta hän myöskin tämän pyynnön vie niin pitkälle, että hän vie sen julkiseen notaariin. And these offices are all over the country in Brazil, in public. On ihan julkisia toimistoja tai virastoja Brasiliassa ympäri maata. And he goes there and have them to stamp and sign and put a mark on and with a number that registrates that particular letter and put it into a file system. Ja täällä notaarissa tämä kirje leimataan, rekisteröidään ja arkistoidaan.
So we was down to these offices and asked. I was bringing the original letters with me and asking if this was correct. Ja kävin sitten näissä virastoissa useammassakin ja kävin kyselemässä, olivatko nämä kirjeet oikeita, oliko niitä olemassa, löytyykö niitä. And there was no doubt, everything was just as it should be. Ei pienintäkään epäilystä, kaikki oli juuri niin kuin pitikin. And then I realized this was really something we had to pay attention for. Ja silloin todella tajusin sen, että tämä on jotain, johon todella tulee nyt paneutua. So when I went back home, I contacted the authorities in Norway. Palattuani kotiin otin yhteyttä Norjan viranomaisiin. First of all about the letter written in 2007 about Utøya. Ihan ensimmäiseksi koskien kirjettä, joka oli kirjoitettu vuonna 2007 koskien Utøyaa. I was talking to the embassy in Brazil, the Norwegian embassy in Brazil. Olin yhteydessä Brasilian Norjan suurlähetystöön. And they denied that they had got any letters from him before it happened at Utøya in 2011. Ja he kiistivät saaneensa minkäänlaisia kirjeitä ennen tätä 2011 tapausta. Even if we had this receipt that they have signed out and stamped at the embassy, vaikkakin meillä oli siitä leima, että kirje oli sinne lähetystöön päätynyt tänne Brasiliaan, Norjan suurlähetystöön. And this man who's been signing for the papers, he's still working there. Ja henkilö, joka tämän oli allekirjoittanut nämä asiakirjat siis, niin hän edelleen työskenteli siellä lähetystön palveluksessa. They denied they had got no letters. If they had got anything, it must be just an envelope because they didn't have any letters there. He kiistivät saaneensa minkäänlaista kirjettä. He väittivät ehkä saaneensa kirjekuoren, jos kirjekuori kerran oli olemassa, mutta olivat sitä mieltä, että mitään varsinaista kirjettä ei ollut. When Juscelino came to Norway in April, ja sitten kun Juscelino saapui Norjaan huhtikuussa, he brought with him more letters about this case. Hän toi mukanaan lisää kirjeitä koskien tätä tapausta. Original letters. Aivan alkuperäisiä kirjeitä. And the first letter he was written about this case was in 1998. Ensimmäinen kirje, joka koski tätä tapausta, sen hän oli kirjoittanut jo 1998. And he has done a tremendous job going through lots of documents, and he also found an answer from the Norwegian embassy of this letter. Ja käydessään asiakirjoja läpi hän myös löysi vastauksen, jonka hän oli saanut tältä Brasilian Norjan edustustolta. So then I contacted the embassy and the foreign department again. Jälleen otin yhteyttä tähän lähetystöön ja sinne ulkomaalaisosastoon. And they still said we have never got any letter from him. He edelleen väittivät, etteivät ole saaneet minkäänlaista kirjettä koskien tätä asiaa. And then I said, okay, I'm going to scan you some letter and take a look at this. Sen jälkeen palasin asiaan kertoen, että voisinpas kannata teille. Katsokaa sieltä. And I did, I sent it on mail. Ja näin tein, lähetin sen sähköpostin välityksellä. And it was quiet for some days. Sitten aika hiljaista muutaman päivän. Then I received an email from the office there. Sen jälkeen sain sähköpostilla vastauksen. And they said, yes, we can find the answer we have been written. Ja myönnettiin, että voimme paikantaa tämän vastauksen, jonka olemme lähettäneet. But we don't find his letter. Mutta tätä kirjettä ei löydy. And we have been talking to the man who signed for the letter, that was the ambassador at that time. Ja olemme keskustelleet myös sen ajan mandaatilla toimineen suurlähettilään kanssa. He's now in Oslo working there. Hän tällä hetkellä työskentelee Oslossa. And he said that this is very unusual that you find just the answer and not the letter. Ja hän oli sitä mieltä, että on hyvin erikoista löytää vain se vastaus, mutta ei varsinaista alkuperäistä kirjettä, johon vastaus on annettu. And still in public, the embassy and the foreign department says that they have got no letter from him. Ja edelleenkin tämä ulkomaalaisosasto täältä lähetystöstä sanoo, etteivät he ole saaneet tällaista kirjettä. Yeah, but we are working on this. We have the original letter. Mutta tätä tutkitaan edelleen, koska meillä on se alkuperäinen kirje hallussamme. And before I show you these letters, I just say we have been working a lot on confirmations of letters that he have been written. Ja ennen kuin näytän näitä kirjeitä, niin kerron teille sen verran, että olemme aika paljon työskennelleet ja tutkineet näiden
vastausvahvistusten kanssa, jotka liittyvät näihin kirjeisiin. He also have letters to a specialist about an air accident happening that's with TAM Air in Brazil. On myös kirje, joka liittyy asiantuntijatyöhön, joka koskee TAM-lentoyhtiön onnettomuutta, joka sattui Brasiliassa. And they've done proper investigation of his paper and his letters. Ja tästä on tehty tutkinta näiden asiakirjojen pohjalta, aivan virallinen tutkinta. And confirmed that his letters is original and there has been no changes and no fake, it's real. Tutkinnassa on todennettu, että nämä kirjeet eivät ole väärennöksiä ja niitä ei ole mitenkään muokattu. Ne on täysin aitoja ja todennettavissa olevaa aineistoa. So we have many evidence, like through all the papers we have gone through now and to all the investigation we have found nothing that says that anything is wrong in his papers. Ja meillä on hyvinkin paljon aineistoa, joka vahvistaa sen, että mikään siitä läpikäymästämme aineistosta ei ole voitu osoittaa väärennökseksi. Kaikki on oikein, kaikki on kunnossa näissä asiakirjoissa, joita olemme tutkineet. So we are also working on a documentary about him now that's going to be produced worldwide. Työstämme myös tällä hetkellä dokumenttia, joka tulee sitten julkiseen levitykseen aivan maailmanlaajuisesti. And of course, all the documents we show in we're going to show in this film will be confirmed by all the authorities, and also going to send more letters to specialists to confirm that it was written at that time when it says on the letter. Kaikki ne kirjeet ja aineistot, joita me tulemme tässä dokumentissa näyttämään, käytetään spesialistilla, joka todentaa näiden asiakirjojen oikeellisuuden, kun sitä käytetään materiaalina dokumentissa. I also want to mention very short. He's been written many books. Haluan myös lyhyesti mainita, että hän on kirjoittanut useita kirjoja. And for example, the book he was written in 2005. Kuten esimerkiksi kirja, jonka hän kirjoitti vuonna 2005. He registered in the National Library. Se on rekisteröity kansalliskirjastoon. In that year. Sinä vuonna. And get the number like we can do in all countries. Ja siinä on arkistointinumero niin kuin meidänkin ja missä tahansa maassa varmasti on tapana. And in that book he, for example, writes about the Fukushima accident in Japan. Ja tässä kirjassa hän kirjoittaa muun muassa Japanin Fukushiman onnettomuudesta. He's also writing about the Air France accident in 2009. Myös tästä vuoden 2009 Air France-lentoyhtiön onnettomuudesta. And all of us can go to that library in Rio de Janeiro and see the book and see that it was signed in 2005. Ja kuka tahansa on vapaa menemään tänne kirjastoon Rio de Janeirossa, Brasiliassa ja tarkistamaan, että tämä kirja siellä on ja se on myöskin julkaistu jo vuonna 2005. So it's so many evidence, so many things, so I could have been standing here for days now talking to you about all the things I've been through, but this is just something I want to share with you before we start this. Eli on hyvin paljon evidenssiä, on todella paljon aineistoa. Voisin täällä jatkaa juttua vaikka kuinka pitkään, mutta kuitenkin menemme asiassa eteenpäin. Haluan näyttää teille jotakin. Okay, here you can see the date. Tässä huomaatte päivämäärän, päiväyksen. He wrote it to the Norwegian embassy in Brasilia. You see the address there? Se on kirjoitettu Norjan edustustoon Brasiliassa, Brasilian pääkaupungissa, tuolla ylhäällä näette nämä. And the date is the 14th of July 1998. Ja siinä on päiväyksenä, huomaatte, keskellä 14. heinäkuuta 1998. First, in number 1 there he's writing about the economy, first in United States. Siinä ihan alkukappaleessa hän kirjoittaa talousasioista koskien Yhdysvaltoja. And then he's telling about the crisis coming to Europe 2008, 2009 and so further on. Ja siinä kerrotaan, kuinka tämä talouden muutos ja talousvaikeudet lähtevät Eurooppaa kohti vuosina 2008, 9, 10, 11, 12, 13. Ne näkyy ne vuodet tuossa ihan listattuna. And at the end of number 1 he says that also Norway will be a part of this from August 2013. Ja siinä lukee myös, että Norja tulee liittymään tähän alkaen elokuusta 2013.
2013, nyt puhumme siis talouskriisistä. And it will last until 2016. Ja tämä vaihe jatkuu vuoteen 2016 asti. Now from August they've been written lots in the Norwegian newspaper about now the crisis is coming to us as well. Ja nyt itse asiassa elokuusta alkaen Norjassa on paljon kirjoitettu lehdistä talouskriisistä, joka on nyt Norjaa kohdannut. He wants me to say, of course. Also in this other letter you can see this print in the middle of the page. It was on the other page as well. Tässä näette alussa tämän tällaisen leimauksen. Tuossa keskellä, se oli myös siinä toisella sivulla, näette sen siinä keskellä. That's done by in the Notarius Publicus office. Tämä on se notaarileima, se julkisen notaarileima, eli se on se tavallaan arkistointileima. It says that it's authentic pages. Siinä sanotaan, että se on autenttinen, se on täysin aito asiakirja. And then the number, and this is from the 3rd of November 1999. Ja tämä numero, tunnus, ja tämä on päivätty 3. marraskuuta 1999. Okay, it started on the other page about there's going to be a bomb, it says. I don't remember, it was in the first, yeah. Yes. Eli siellä puhutaan myös pommista tuolla ensimmäisessä kappaleessa. In the center of Oslo. Oslon keskustassa. The 22nd of July 2011. 22. heinäkuuta vuonna 2011. And a man dressed like a police. Ja siellä lukee, että mies pukeutuneena viranomaiseksi tai poliisiksi will also drive out to a camping, an island for young people, and it's called Utøya Island. Tulee ajamaan tällaiselle camping-alueelle, matkailualueelle, leirintäalueelle, jonka nimi on Utøya, se on saari. And the name of the person is Anders Behring Breivik. Ja sitten siellä lukee, että tämän henkilön nimi on Anders Behring Breivik. And this will be terrible for many people. Yeah. Ja siellä lukee myös, että tämä on hyvin kammottavaa monellekin useille ihmisille. Tuki sanoo, että tämä teksti Portugalista on juuri näin. Aina está observando que o texto em português é exatamente o que ela está dizendo em inglês. Verificar. Okay, he's always in this letter talking about number 3 is about lots of rocks going to fall down in Norway. Yeah, it's going to be lots of problems with rocks falling down. Tässä kolmoskappaleessa puhutaan myös siitä, että suuria kiviä tulee putoamaan Norjassa. We had lots of this spring. It was so much rain and so much things happening in Norway. Eli tänä keväänä näin tapahtui todella, oli paljon sadetta, josta aiheutui tällaisia vyöryjä. And he said it's going to be even worse in 2014 and 2015. Tässä sanotaan myös, että tämä tilanne muuttuu vain pahemmaksi vuosina 2014 ja 2015. Number 4 is about in 26th of March 2008. Tämä neloskohta siinä keskellä, niin siinä puhutaan 26. maaliskuuta tapauksesta vuonna 2008. It's about a building with apartments, a sixth floor building with apartments in a city called Ålesund. Siinä lukee, että 6-kerroksinen talo Ålesundin kaupungissa. And he says that it will fall down. Tulee romahtamaan. And it did. That date. And he says 16 person will be injured, and it was 16 person living in that apartment. Tässä lukee myös, että 16 henkilöä tässä onnettomuudessa tulee haavoittumaan tai kärsimään, ja näin tapahtui nimenomaan 16, oli se luku onnettomuuden uhreissa. Number 5 is about Boston Marathon, you remember? Tässä viitoskohta puhuu Bostonin maratonista, ehkä muistatte sen. April 2013. Se oli sitten huhtikuussa 2013 tänä vuonna vielä. It happened. Näin tapahtui. Oh, the second one, yeah. Yeah. Yeah, this blue one. Okay. É muito importante explicar isso. Nyt on tosi tärkeää selvittää tätä toista leimaa. Tulkki sanoo, näette sen täällä sinisellä painettuna kuvan vasemmassa kulmassa alhaalla. Para que não haja sombra de dúvida. Eli ei ole siis mitään ylimääräistä epäilystä. O primeiro carimbo do cartório
Tämä ensimmäinen leima, que vocês veem lá no 1999, jotka näette tuolla aina keskellä lukee se 1999, muistatte, siitä oli aikaisemmin puhetta. essa é uma prova incontestável para que o documento seja preservado no seu conteúdo desde a sua escrita. On tällainen todenne siitä, se on kiistaton todenne siitä, että tämä asiakirja tullaan säilyttämään tässä alkuperäisessä muodossaan siellä arkistossa, siellä notaariarkistossa. No segundo, vocês podem observar que é posterior. Ja tässä toisessa sinisessä, jonka näette siinä vasemmalla, huomaatte, että se on myöhempi. Esse documento foi microfilmado. Että tämä asiakirja vielä tallennettiin mikrofilmille. É porque não podemos deixar as pessoas, tem pessoas, infelizmente, na internet, Ei voida jättää sijaa, niin kuin tiedätte, ikävä kyllä on kaikenlaisia ihmisiä ja internetissäkin que alteram o documento muun muassa muuttelevat ja väärentävät asiakirjoja. e atribuem a minha pessoa. Ja nämä vaikutukset kohdistuvat minuunkin. Eu já fui vítima por várias vezes. Minä olen ollut tällaisten väärännösten uhri jo useita kertoja. Então, lá no Brasil existe um sistema que é controlado pela Procuradoria de Justiça, Ja sen vuoksi Brasiliassa on tällainen prosessi, jota syyttäjävirasto pitää yllä. e Corregedoria de Justiça, Ja se on tällainen tavallaan syyttäjäviraston alainen tavallaan niin kuin todennuselin. e se a pessoa falsificar, aquilo lá prova, porque está microfilmado, que o documento foi alterado. Se on tavallaan tuplatodennus, jota syyttäjävirasto käyttää, eli silloin vielä mikrofilmille tallennetaan tämä asiakirja tavallaan toistamiseen tämän väärentämismahdollisuuden poistamiseksi. Essa é uma maneira que eu achei de me proteger, porque infelizmente quando você fala a verdade, você é muito perseguido. Ja tämän keinon löysin suojellakseni itseäni, koska kun haluaa puhua totta, niin joutuu helposti vainotuksi. Obrigado.